Moi Gimaran fanit ja hyvää sunnuntai-iltaa. Mä tulin vaan nopeasti kertomaan, että huomenna alkaa taas Gimarassa uusi teema 2 viikkoa, ihminen ja lähipiiri. Siihen kuuluu myös koti ja asuminen ja just nyt sä oot mun keittiössä. Muista tilata meidän YouTube-kanava, että näet kaikki meidän uudet videot ja seuraa meitä myös muualla sosiaalisessa mediassa. Nähdään ensi viikolla. Mä alan nyt jookata. Moikka! Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.